herra puhemies! On äärettömän tärkeää, että tämän puoliväli- ja kehysriihenkin jälkeen Suomen pitkä taloudenhoidon linja jatkuu jo sieltä Lipposen hallitusten ajoista tuleva linja, jossa Suomi huolehtii omista veloistaan ja maksaa omia velkojaan. Ja voin vakuuttaa kokoomuslaisille ja muillekin, että tämä linja jatkuu. Sen sijaan, arvoisa puhemies, voin luonnehtia kokoomuksen talouslinjaa tällä vaalikaudella sillä, että he ovat vaatineet pitkin vaalikautta suurin piirtein kaikkien verojen alentamista tai poistamista Suomessa, miljardien veronkevennyksiä, ja samaan aikaan vaatineet lisämenoja ihmisten terapiaan, yritystukiin, lentokenttätukiin, kaikkeen mahdolliseen, mitä he vain ovat keksineet. Luonnehtisin kokoomuksen talouslinjaa tällaiseksi isoksi pyramidihuijaukseksi, jossa laitetaan verot valtion maksettaviksi ja lisätään menoja. Mutta arvoisa puhemies, voisiko hallitus, vaikka kehysriihi onkin kesken, kertoa, että mitä kasvua vahvistavia toimia sieltä on tulossa, millä päätöksillä ja linjauksilla Suomi pääsee maailmantalouden kasvuun koronan jälkeen? Näin. Ja ministeri Vanhanen. Arvoisa puhemies, valitettavasti en voi vastata. Näin, ja valitettavasti kyselytunti on päättynyt.